scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul and seal your doom tonight. Pikkusen elokuvan tekeminen on kivaa. Sano, en mä nyt tarkoita sillä, että tää mun video, tää iltarutiinin video, olisi mikään elokuva. Mutta suunnittelu on kivaa, kuvaaminen on kivaa, editoiminen on kivaa. Eli siis kaikki on kivaa elokuvan tekemisessä. Että, no, tää oli ihan mukava tehdä. Mut hei, mulla on nyt viimeisiä päiviä nää mun hupparit, teepajat myynnissä. Eli 16.7. lähtee nää mun vaatteet pois myynnistä. Joten vielä kerkee. Mä laitan linkin deskiin printmotor.com/tikstuu. Sieltä voitte käydä tsekkaamaan mun vaatteita. Elikkäs, oikkäs. Juu, mitäs mulla tässä vielä, että kiitti kun katoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Jos ootte uusia, tilatkaa just nyt. Meillä on 100 000 näin lähellä. Miten mä tein se? Näin lähellä 100 000. Että nyt tilatkaa kanavaa ja tykätkää tästä videosta. Me nähdään seuraavassa videossa. Se oli Tikstuu täällä. Bottle flip. Oi, meni pystyy. Oh.